Okei. Ehkä mä oon missannut jotain. Kiva nähdä sun taas hymyilevä. Tuu tänne. Unelma poikaystävänä. Eli ei mitään paineita. Mulle sä kelpaat ihan tollasena. Mut ois se kiva, että sä tulisit mutsinkin katoimeen. Sä oot tehnyt musta ihan pehmeen. Katsotaan, kuinka pehmeä. Faija. Piti mennä suoraan puntilta himaan. No mikä suhun on mennyt? No sä. Mä rakastan sua, Wikstedt. No voi. Niin mäkin sua. Väännän ne. Mä vähän pelkäsin, mitä sun faijas reagoi tähän kaikkeen. Se oli silloin joskus aikoinaan vetämässä mua pataa, kun mä kiusailin sua. No siitä on aikaa. Eikä faija ole mikään tyhmä jätkä. Se kyllä tajuu, mitä sä oot käynyt läpi sen jälkeen. Oispahan vaan munkin faija tommonen. Tuskin Ilkka mikään hirviö on. Onhan se saanut sutkin aikaiseksi. Oot sä muuten miettinyt vielä, että sä kertoisit sille meistä? On. Mut en mä vaan pysty. Se varmaan saisi jonkun kohtauksen sen jälkeen. Oot sä varma? On. Sen mielestä kaikki hommat on ihan sairaita. Se on muutenkin ihan rikki siitä, että musta ei tullutkaan lätkäammattilaista. Sä oot muuten itse ottanut sen yllättävän iisisti. Enkö se ookin? Kenenkö Hansio se on? Musta tuntuu, että muutenkin vaan pelasin aina faijan takia. Vaikka on mulla ikävä jäällä. Mä näen sit uni joka yö. Niin. Sun ei tarvi enää haaveilla musta. Ei siitä puhe ole. Voinko mennä yöksi? No todellakin. Koet kuorsaa. Tässä kattelet. No sua. Kiva kun jäit. Anna musta nukkua. Kuule unissa, Sannan. Päivät. Hei, heille omat juustos. Mä tykkään sun höylämistä enemmän. Pojat. Kyllä tyttöystävä. Tietäspä vaan. Eikö sun pitänyt mennä? Piti. Oliko yhtään parempi olla? Joo. Faija, tonne. Jäikö sulle jotain? No ei täällä oo ketään. Varmaan naapuriovi. Meistä on tullut ihan vainoharha siitä salailun takia. Tuus tänne. Mitäs sä oot täällä? No totta. Ja nyt tää saa lähteä. Lupaat sä? Mä lupaan. Saas tätä ilman sua. Etitkö Oliverille jonkun kirjan? Mä menen hakemaan sille pipoja hanskat. Äkkää. Sä oot kuule aika timantti. No siinä tapauksessa mennään hakemaan mukamat saman tien.